Suomi 2030 tehdään tänään. Joskus aikaisemmin puhuttiin Suomesta Euroopan Japanina. Viime aikoina Japanissa asuessani rupesin pohtimaan, mitä tämä oikeastaan voisi tarkoittaa tänä päivänä ja erityisesti tulevaisuudessa. Suomi ja Japani ovat molemmat korkean teknologian maita, mutta ne kasvavat kovin hitaasti. Meillä on digitalisaatiota, meillä on korkeaa tuottavuutta, mutta mitkä oikeastaan ovat meidän taloudelliset tulevaisuuden näkymämme? Poliittisesti Japani kohtaa kovia haasteita omalla alueellaan Kiinan ja Etelä-Korean nousun myötä. Suomella on omassa viiteryhmässään EU:ssa aika iso Venäjän heittämä haaste jatkoa ajatellen. Jos pohditaan hyvinvointia, Japani ja Suomi ovat molemmat ikääntyviä maita, joissa on toisaalta erittäin paljon terveydenhuollon innovaatioita, mutta myös äärimmäisen isoja haasteita terveydenhuoltojärjestelmässä ja sen tuottamissa palveluissa, niiden tulevaisuuden näkymissä. Lopulta ekologisesti Japani ja Suomi ovat molemmat erittäin paljon luonnonvaroja kuluttavia maita. Ja samaan aikaan Japanissa on idea luonnon kanssa harmoniassa elämisestä. Meillä Suomessa taas uskotaan biotalouden nostavan meidät uuteen nousuun. Tällä kurssilla pohditaan tämän tyyppisiä kysymyksiä ja mietitään myös sitä 10 vuoden päästä, mitä meidän täytyy tehdä, jotta tuolloin Suomesta voitaisiin piirtää hivenen ehkä vähemmän haasteita antava tulevaisuuden kuva ja hivenen optimistisempi tulevaisuuden kuva. Lisätietoja kurssista löytyy Tampereen yliopiston johtamiskorkeakoulun tutkimus- ja koulutuskeskus Synergoksen sivuilta. Tervetuloa kurssille haastamaan itseämme.